paperi, sinä satsit. Pornolehti pöydällä, sä tiesit, aamulla runkaisen. Voi vittu, mä kusin housuun, en saanut siemen syöksyä. Mul ei oo kullia, aloin itkeä. Ei lehdestäni selviää. Mitä vittua mä täällä teen? Tiedäthän, tunten sen. Sä näit mun surkeen peniksen. Munaton prinssi täällä odottaa. Mitä vittua mä täällä teen? Tiedäthän, persreijän. Se tekee perseeseen reijän.